Jordi. Oikealle! Siirrytäänkö sinne päin? Joo. Kiitos. Vasemmalle varmaan kannattaa vähän ottaa. Vasemmalle! Kyllä se meni toi takarengas. Nyt. Suoraan! Mennään vähän lähemmäs. No, niin. Kauniin väristä vettä. Oh. Kun on ruskeat. Jep. MSU on kaatopaikka vieressä. Pohjavesi varmasti hyvää. Jep. Joskohan tulee vettä paljon. Hmm. Tää vissi joku putki tossa. Vähän ottaa vauhtia. Niin se menee. Joo, käännä. Ihan suoraan. Ja nyt kun se lähtee, niin käännä sitten niinku vasemmalle samalla. Sillä lailla, että ensin liikkeellä sitten. Kuva!